Pidemmittä puheitta, hei, hieno juttu, että olette kaikki tulleet tänään ennakoivan talousneuvonnan hankkeen järjestämään koulutukseen paikalle. Ja me ollaan tosiaan oikeusministeriön asettama hanke, joka on vielä käynnissä nyt tämän vuoden loppuun saakka ja tehdään yhteistyötä talous- ja velkaneuvonta ja ulosotto yhdessä ja aika lailla valtakunnallisesti, eli ollaan niin sanotusti jalkauduttu aika lailla parille kymmenelle paikkakunnalle Suomessa, mutta teidän kautta päästiin nyt tämmöinen valtakunnallinen koulutuskokonaisuus pitämään. Ja meillä on ajatuksena siis sellainen, eli teille on räätälöity koulutuspaketti, mikä sisältää kolmen kerran kokonaisuuden. Tänään me aloitetaan nuoren taloussuunnittelulla ja Maaretin kanssa pidetään sitä. 7.10. on sitten perinnän ja ulosoton prosessit, jossa Elina ja Johanna tulee teille kertomaan näistä. Ja sitten on vielä 14.10. niin talous- ja velkaneuvonta ja ulosotto ja myytit liitettynä sit siihen. Ja siellä on sitten Noora ja Marika paikalla. Mutta aiheesta eteenpäin, niin Maarit, ole hyvä. Kiitos. Eli käydään nyt vähän tätä nuoren rahasuunnittelua ja aloitetaan sillä, että missä järjestyksessä lähdettäisiin niitä laskuja sitten maksamaan. Eli lähdetään liikkeelle niistä tärkeimmistä. Siellä on vuokrat, sähköt, vedet, jotka liittyy siihen asumiseen ja josta ne seuraukset on yleensä ne vakavimmat, jos ne sitten jää maksamatta. Eli vuokran kun jättää maksamatta, niin on riski sille, että saa häädön sieltä asunnosta, mikä sitten tietysti johtaa yleensä vielä vakavampiin ongelmiin. Ja sähkö tietenkin on sellainen, että on riskinä sitten, että se katkaistaan. Ja se päälle kytkeminen aina maksaa sitten lisää. No sitten näiden asumismenojen peruselämisen tarpeiden jälkeen tulee tietysti puhelimet, vakuutukset, päivähoito, elatusapu. Tietysti puhelin ja vakuutukset sellaisina sopimuksina, että ne on tosi tärkeitä ja ne palvelut voidaan katkaista, jos ne maksut jää maksamatta. Sitten on tietysti päivähoito ja elatusapumaksut. Tietysti päivähoitoakaan ei voida katkaista sen maksamattomuuden vuoksi. Sitten ehkä kannattaa miettiä, että onko perusteita hakea sit näiden maksujen esimerkiksi alentamista tai poistamista kokonaan, kun ne on tämmöisiä tulosidonnaisia laskuja. Ja sitten näiden pakollisten peruselämisen laskujen jälkeen maksetaan viimeiseksi kaikki muut laskut ja velat. Et ne on niitä viimeisiä sit siinä vaiheessa, kun rahat ei meinaa siihen elämiseen riittää. Niistä pienet laskut ennen suuria, koska suhteelliset perintäkulut on aina niissä pienissä laskuissa sit suhteessa suuremmat. Sitten voi miettiä, että voisiko käyttää automaattivelotuksia, suoravelotuksia verkkopankissa, etenkin näiden pakollisten laskujen osalta vuokrat, sähköt, puhelimet ja sitten tuossa on esimerkkinä kuntosalimaksu. Mutta että tämmöisiä, mitkä tulee säännöllisin väliajoin tiedetään, koska ne tulee, niin niitä voi sitten miettiä tämmöisellä automaattivelotuksella tai vaikka toistuvana maksuna esimerkiksi toi vuokra. Mennään. Tässä on sitten seuraavaksi kaksi esimerkkiä, miten voisi näissä tilanteissa toimia. Tässä ensimmäisessä esimerkissä on tällainen nuori, joka on muuttamassa omaa vuokra-asuntoon ensimmäiseen omaan asuntoon, opinnot alkamassa. Ei ole velkaa, ei ole töitä, eikä ole autoa, eikä mitään tämmöistä kulujuttua. Niin silloin on tärkeää, että huolehditaan, että kaikki tuet on haettu sieltä Kelasta. Opintotuet, asumistuet, mahdolliset takuuvuokrat, jos tarvii, opintolainan takaukset ja muut. Että ne on kaikki kunnossa. Sitten on tärkeää, että ymmärretään, että missä järjestyksessä ne laskut maksetaan, ymmärretään se vuokranmaksun tärkeys, tiedetään, että mitä kuluja siitä asumisesta siitä oikeasti tulee ja mitä muuta tarvitaan, puhelinliittymää, sähkösopimusta, kaikki nämä hintavertailut niiden osalta, että ne on sitten semmoiset edullisimmat mahdolliset.
Ja sitten mietitään sitä mahdollisuutta, että pystyykö säästää, onko kulutustottumukset sellaiset, että pystyy tulemaan niillä pienillä tuloilla toimeen ilman, että velkaantuu. Tässä toisessa esimerkissä meillä on 20-vuotias nuori, jolla sitten onkin velkaa. Hänellä on vuokravelkaa 1000 euroa, muuta velkaa 8000 euroa ja hän käy osa-aikatöissä. Hänellä on myös auto, joka on noin 5 000 arvoinen ja hän on hakemassa opiskelemaan. Ja nyt pitäisi miettiä, että miten tästä tilanteesta sitten mennään eteenpäin. No ensinnäkin vuokravelka on tärkeä miettiä, että miten se hoidetaan. Yleensä lähtee sitten vuokranantajan kanssa neuvottelemalla liikkeelle ja pyrkii sitten saamaan sitä vuokravelkaa maksetuksi ja huolehtia, että uutta vuokravelkaa ei tule. Et se turvaa sitä asumista ja sitten myös sitä, että jos on tarvetta sit jostain syystä vaikka vaihtaa sitä asuntoa, niin se vuokravelka on tärkeää senkin vuoksi hoitaa. Sitten kun hän on lähes opiskelemaan, niin sitten täytyy miettiä, että onko se auto tarpeen. Autosta on kuluja kuitenkin koko ajan. Pahimmassa tapauksessa autosta voi olla velkaa. Voisiko siitä autosta luopua? Sitten tietysti miettiä se, että voiko tehdä opiskelujen ohessa edelleen osa-aikatöitä tai voiko työntekoa lisätä. Ja sitten tarvittaessa voi ottaa yhteyttä talous- ja velkaneuvontaan. Voi miettiä, että onko mahdollista saada sosiaalista luottoa, jonka avulla voisi järjestellä sitä tilannetta. Voiko velkoja päästää ulosottoon tai saisiko velkojien kanssa neuvoteltua sellaisen järkevän maksusuunnitelman, mistä voi selviytyä. Ja tässäkin korostetaan sitä, että tänne velkaneuvontaan esimerkiksi, kun ottaa ajoissa yhteyttä, niin voi sitten miettiä tapauskohtaisesti, mitä on tehtävissä. Ja tässä kohtaa mä en malta olla mainitsematta, että joillakin paikkakunnilla toimii nyt talousneuvoloitakin, niin sieltäkin pystyy kysymään sitten apua näissä asioissa. No sitten kun mietitään, mistä ne tulot tulee, niin tässä on nyt esimerkkinä tulot tai tulorakenteesta. Tässä on työmarkkinatukea, asumistukea, toimeentulotukea. Eli se on tärkeää tietää, että mistä ne tulee ja kuinka paljon tulee, niin päästään sitten suunnittelemaan sitä laskujen maksua ja budjetointia eteenpäin. Tässä seuraavalla dialla meillä on sitten menot. Eli tähän on listattu nämä pakolliset menot ja siellä taas se vuokra kärjessä. Laskupuolelta siellä on sähkölaskua, kotivakuutusta ja puhelinta. Sitten tässä budjetissa, menobudjetissa on varattu ruokaan tuo 230, lääkkeisiin parikymppiä ja sitten bussilippuun 55 euroa. Eli se on se vakiokuukausibudjetti, millä sitten ajateltaisiin, että tulisi ne perusmenot niin kuin hoidettua. Ruokarahan osalta tuossa on vielä huomautus, että se kannattaa budjetissa sit miettiä vielä viikkotasolle, jotta se varmasti riittää koko kuukaudeksi. Ettei sitten käy niin, että loppukuusta sitten rahat on loppu, eikä ruokaakaan ole. Sitten meillä jää näiden pakollisten menojen jälkeen, tässä ollaan nimetty se tällä käyttörahatermillä, eli se on sitten käytettävissä kaikkien semmoiseen juoksevaan menoon, mitä ei välttämättä pysty ennakoimaan. Siellä on vaatteita, harrastuksia, kodin tarpeita, että tämmöisiä vähän vaihtelevia, ei niin helposti ennakoitavia menoja, niin tämä 137 euroa tässä budjetissa on sitten siihen tarkoitukseen. Tässä on nyt esimerkki tällaisesta taulukosta, minkä voi tehdä sen tueksi, että mihin ne rahat sitten menee. Et kun lähdetään miettimään, että miten sitä rahaa käyttää ja riittääkö nuo budjetoidut summat, niin sitä voi esimerkiksi tällaisen taulukon avulla sit seurata. Ja tällaisia taulukoita, näitä löytyy Marttojen sivulla, on tosi hyviä taulukoita ja siitä on semmoinen penno.fi-nettisivu, mistä voi sitten joko ladata työkirjan tai
täyttää sit siellä palvelussa sitä työkirjaa, niin näitä samoja asioita, eli seurata sitä omaa rahan käyttöä. Tässä esimerkissä on vielä sitten menty vähän syvemmälle tuon niin kuin menojen jakamiseen ja miten niihin varaudutaan, että kun ne tulot tuli useammasta eri paikasta, niin miten ne on sitten tulokohtaisesti ajateltu, että hoidetaan näitä menoja. Eli jos ajatellaan, että ensimmäiseksi sen kuukauden aikana tulee vaikka tuo työmarkkinatuki, niin sitten tässä mallissa on ajateltu, että sitten maksetaan vuokran omavastuu, varataan vähän ruokarahaa, maksetaan puhelinlasku. Ja tuo lasku tilille kohta tarkoittaa sitä, että tällä henkilöllä olisi tämmöinen erillinen laskutili, siis minne hän siirtää kiinteän summan kuukaudessa, ja sieltä sitten maksaa sellaiset laskut, jotka ei tulekaan joka kuukausi. Et esimerkiksi sit voisi olla vaikka se sähkölasku. Ja hänellä olisi siellä laskutilillä sit aina jemmassa sen verran, että kun se sähkölasku erääntyy, niin sit se pystyy sieltä maksamaan, ja se ei pistä sitä kuukautta sitten muilta osin täysin sekaisin. Sitten työmarkkinatuesta on tässä ajateltu, että ostetaan vielä tuo bussikortti. Asumistuki tulee ja se menee suoraan vuokranantajalle. Ja sitten tulee vielä myöhemmin kuukauden aikana tuo toimeentulotuki ja se menee ruokaan. Sitten on vielä vinkkinä, että tämä ruokien suunnittelu etukäteen, ostoslistan käyttäminen, niin on tosi hyvä keino, jotta pysyisi sit siinä ruokabudjetissa. Sitten täällä oli vielä tällaisia hyödyllisiä linkkejä, että esimerkiksi tuo penno.fi, siellä on, mistä äskenkin mainitsin, niin se on tähän rahankäytön tarkasteluun. Pankeilla on omia rahankäyttösovelluksia. Ulosoton ja velkaneuvonnan nettisivut löytyy tuosta. Ja sitten sosiaalisessa mediassa on ihan hyviä sivuja, missä tätä rahankäyttöä käsitellään. Tässä on malleja hakusanoista, vaikkapa säästä, raha, talous, niin niillä pääsee niin kun sit löytämään tämmöisiä ideoita ja vinkkejä myös. Sitten Miialle puheenvuoro. Kiitos. Kiitos tosiaan Maarit. Ja me siirrytään sitten oikeastaan nyt niin kuin aika tuonne niin kuin syvään päätyyn niin sanotusti tämän asumisen teeman kautta, mutta on kuitenkin tärkeää, että ikään kuin, niin kuin päästään kiinni niihin semmoisiin ajatuksiin, että Maari tavasi sitä, että ensisijasta on huomioida niitä kuluja, mitä siihen niin kuin elämiseen, sen asumisen, sähkön, vakuutuksien ja tämän kautta tulee. Eli pyritään niin kuin avaamaan sitä, että mitä se aiheuttaa, että jos tekee päätöksen, että jättääkin sen vuokran sitten maksamatta ja mitä siitä sitten niin kuin eteenpäin vähän niin kuin eskaloituu ja teille varsinkin, että tavallaan niiden nuorten aikuisten kanssa, kun teette sitä työtä, niin teidän on mahdollisuus sitten ehkä löytää niitä semmoisia ohjaavia ajatuksia ja sanoja, että millä sitten pystyy kannustamaan siihen, että se teidän asiakas kuitenkin niin kuin päättää niin kuin ensisijaisesti sitten sen asumisen kautta huomioida sitä elämäänsä ja päättääkin sitten, että se vuokranmaksu on aika tärkeää ja ensisijasta. Eli tosiaan niin tässä on, niin kuin alkuun sanottiinkin teille, niin me ollaan kuultu aika paljon niitä ajatuksia teidän puolelta ja teidän niin kuin asiakkaiden kautta on nostettu esille niitä, että mihin me lähdettiin räätälöimään tätä koulutusta ja itse sitten ulosoton edustajana tähän asumiseen nimenomaisesti, niin tämmöisiä nostettiin teiltä. Eli vuokria on jäänyt maksamatta ja vuokraan tarkoitetut rahat ovat kuluneet muuhun elämiseen. Vuokrat ovat maksamatta jo monelta kuukaudelta, eikä vuokranantajaan ole oltu yhteydessä. Sitten tulee seuraava vaihe niin sanotusti, että
että olen saanut maksamattomista vuokrista tiedoksi haasteen ja tulossa häätö vuokra-asunnosta. Vuokranantaja on hakenut käräjäoikeudelta häätöpäätöksen. Mitä tapahtuu minulle? Entä sitten mun tavaroille? Eli näihin liittyen niin on tässä omassa osiossa annan tosiaan vastauksia vähän niiden pakkotoimienkin puolelta, mutta myös sitä ajatusta siitä, että mitä aina oikeastaan, niin kuin mihin kannattaa kannustaa, niin on siihen, että on yhteydessä siihen vuokranantajaan. Oli se oikeastaan se elämäntilanne minkälainen tahansa, mutta jos vaikuttaa siltä, että sitä vuokraa tai useammalta kuukaudelta vuokrat jää maksamatta, niin ensisijaisesti aina olisi yhteydessä siihen vuokranantajaan ja kertoisi syytä ja mahdollisesti sit sitä kautta pystyisi ehkä laatimaan maksusuunnitelmaa niille maksamattomille vuokrille. Tai sitten niin, että kannattaa olla yhteydessä sinne sosiaalitoimen puoleen ja pohtia niitä erilaisia mahdollisuuksia sit heidän kanssaan, mutta ensisijaisesti aina yhteys sinne vuokranantajaan. Tässä on toisena vielä tämmöinen, että etsinnöissä vuokra-asunto, maksuhäiriömerkintä on tullut edellisen vuokra-asumisen yhteydessä maksamattomien vuokrien vuoksi ja onko uuden vuokra-asunnon hakeminen tai vuokraaminen mahdollista. Entä edeltävät maksamattomat vuokrat, maksamattomia vuokria on ulosotossa perinnässä, onko uuden vuokra-asunnon saaminen mahdollista maksamattomien vuokrien vuoksi ja miten kannattaa toimia, jotta se uuden asunnon saaminen edes mahdollistuu. Eli tosiaan maksuhäiriömerkintä on sellainen, mikä saattaa vaikuttaa sen vuokra-asunnon saamiseen. Ja tätä tuossa lopussa vielä sitten käyn teidän kanssa läpi. Lyhyesti siitä, että vaikka kokonaisuutena häädöt muodostaa ulosotossa pienehkön osan ulosoton työtehtävistä suhteessa lukumääriin, niin tässä on oikeastaan semmoinen huojentava ilmiö, mitä ehkä näettekin. Tässä on 10 vuodelta aika niin kuin samankaltaisena. Määrät on kuitenkin säilyneet, mutta se semmoinen iloinen, ihana asia tässä on se, että niitä häätöjä, mitkä tulee vireille, niin käytännössä noin puolet niistä toimitetaan. Eli vielä siinäkin vaiheessa, kun se käräjäoikeudesta on saatu se häätöpäätös ja laitetaan ehkä vireille häätö ulosottoon, niin vielä on mahdollista ikään kuin saada siihen se kiila väliin. Ja niin, että vaikka vireille tullut häätö olisikin, niin se on mahdollista, että se peruutetaan tietyin perustein tai siihen saadaan lykkäystä. Mutta että kuitenkin tämmöinen tilastollinen tausta vähän teille tähän tiedoksi taustalle. Käytännössä niin se häätöprosessi voidaan jakaa 3 eri laatikkoon. Eli meillä on tässä vasemmalla tämä ensimmäinen laatikko, joka on niin sanotusti se vuokranantajan boksi. Sitten on tämä keskimmäinen laatikko, missä voidaan ajatella, että meillä on alkanut jo sitten ne semmoiset niin sanotut juridiset toimet. Ja sitten on vielä tämä oikeanpuolimmainen laatikko, missä voidaan ajatella, että ollaan jo niissä niin sanotuissa pakkotoimissa. Mutta jos me mennään tuohon vasemmanpuolimmaiseen laatikkoon, eli siihen vuokranantajan vastuulaatikkoon, niin siellä he tekevät sitä vuokravalvontaa kuukausittain ja tsekkaa, että onko sinne tilille tullut vuokralaisen maksama kokonaisuus eräpäivään mennessä. Ja jos ei ole tullut, niin todennäköisyys sille, että muutaman viikon päästä siitä napsahtaa maksumuistutus vuokralaiselle, annetaan mahdollisuus ehkä hoitaa se vuokra tai olla yhteydessä vuokranantajaan tässä tilanteessa sopiakseen, että koska on sitten se mahdollisuus, että maksaa vuokraa. Mikäli sitten tämä maksumuistutus ei tuota sitä maksua, niin silloin maksuvaatimus lähtee uudemman kerran. Sitten tässä keskimmäisessä laatikossa, kun puhutaan niistä niin sanotuista juridisista toimista, niin ollaan jo usea kuukausi jätetty se vuokra maksamatta, mikä on sitten eittämättä peruste sille, että se vuokrasopimus on mahdollista
purkaa. Mutta sitten ollaan tilanteessa, että vuokranantajahan ei pysty häätämään sieltä vuokralaista, eli hän joutuu laittamaan käräjäoikeuteen haastehakemuksen, joka annetaan vuokralaiselle tiedoksi, ja sitten vasta ollaan tässä alimmaisessa, eli häätötuomiossa. Ja sitten tämä oikeanpuolimmainen laatikko kuvaa niitä ulosoton toimia, eli vuokranantaja pystyy ulosoton kautta hakemaan häädön vireille, kun hän on täyttänyt ulosottohakemuksen ja liittänyt sen häätötuomion siihen ulosottohakemukseen. Ulosotossa asia kirjataan ja laitetaan vireille täytäntöönpanoon ja tämän jälkeen järjestelmästä lähtee postitse muuttokehotus vuokralaiselle. Ja tämä muuttokehotus sisältää sen viimeisen mahdollisen muuttopäivän ja myös koska se häätö toimitetaan. Eli tämä kokonaisuus kertoo sen, että tämä häätöprosessi kaiken kaikkiaan niin ei tapahdu päivässä, se ei tapahdu viikossa, se ei tapahdu kuukaudessa, vaan että yleensä tämä kokonaisuus vie useamman kuukauden. Ja näiden kuukausien aikana, että jos saa vaan siitä hännästä kiinni, että on yhteydessä sinne vuokranantajaan, niin on vielä mahdollisuus ikään kuin vaikuttaa siihen, että mihin laatikkoon se kokonaisuus vähän niin kuin etenee. Mutta kuten sanoin, niin jokaisessa vaiheessa on mahdollista vielä vaikuttaa siihen, että sitä häätöä ei tultaisi toimittamaan. Häädön taustasyistä sen verran, että taustallahan pitää olla peruste. Ja yleisimmin tämä syy häätöjen taustalla niin on ne maksamattomat vuokrat tai sitten muunlainen tämmöinen, mitä määritellään niin kuin häiritsevänä elämäntyylinä. Kuten äsken sanoin, niin vuokranantaja itse ei voi häätää vuokralaista, vaan käräjäoikeudelta on aina haettava häätötuomio. Ja tämä vuokralainen velvoitetaan muuttamaan tai luovuttamaan hallinta häädön uhalla. Tästä vuokrasta ja häätötuomiosta käräjäoikeudelle niin tulee lisää kustannuksia vuokralaiselle. Eli tavallaan niin kun on niitä maksamattomia vuokria, niin sitten tulee vielä se käräjäoikeuden päätösmaksu. Ja sitten kun lähtee ulosottoon, niin siitäkin tulee sitten joitain kuluja. Mutta käytännössä niin, se mitä taas korostan, eli sitä yhteydenottoa niin kuin vaihe kuin vaihe, niin jos on niin, että ulosottoon on jo häätöpäätös mennyt ja on lähtenyt häätö vireille, niin sitten voi olla yhteydessä sinne ulosottomieheenkin. Mutta tosiaan niin käräjäoikeuden häätöpäätös on semmoinen, mikä aiheuttaa vuokralaiselle maksuhäiriömerkin. Ja ulosottomies on sitten se, joka toimittaa häädön ulosottohakemuksen ja sen häätötuomion perusteella. Sitten on häätöä edeltäviä toimenpiteitä 1/2, eli häädettävää kehotetaan poistumaan tiloista vapaaehtoisesti ja sitten huolehtimaan itse sen omaisuutensa pois kuljettamisesta. Ilmoitetaan muuttopäivä, jolloin tiloista on viimeistään poistuttava. Ja muuttopäivä on pääsääntöisesti 2-3 viikon kuluttua sen muuttokehotuksen lähettämisestä. Häätö on semmoinen, joka koskee kaikkia, ketä asuu siinä asunnossa tai on muuten niin kuin niihin tiloihin kirjattuna asukkaaksi. Eli käytännössä se koskee se häätökokonaisuus kaikkia näitä ihmisiä. Ja sitten jos on tiedossa, että huoneistossa asuu alaikäisiä lapsia tai muuton välittömän huolenpidon tarpeessa olevia henkilöitä, niin näistä sitten tehdään asunto- ja sosiaaliviranomaiselle ilmoitus. Sitten on vielä eläinten kohdalla sellainen, että eläinten säilytyspaikka varmistetaan eläinsuojelulain mukaisesti ja ensisijaisesti eläinsuojeluviranomaisen parhaaksi katsomalla tavalla. Sitten on näitä häätöä edeltäviä toimenpiteitä 2/2, eli häädön peruminen
on mahdollista myös sen vireille tulon jälkeen, eli siinä vaiheessa, kun ulosotto on vireille häädön laittanut täytäntöönpanoon, jos sitten niin, että vuokrasuhteen jatkumiselle on edellytyksiä. Ja tässä on yksi mainittu semmoinen, eli rästissä olevien vuokrien maksaminen esimerkiksi, mutta tämä on huomioitavissa niin, että silloinhan vuokranantaja ilmoittaa häädön peruuntumisesta ulosottoon. Mutta tässä on vielä semmoinen, että kun se häätöpäätös on käräjäoikeudelta saatu, niin silloin se häätö voidaan toimittaa ulosotossa, vaikka ne vuokrarästit oltaisiin maksettu. Eli on myös tärkeä niin kuin huomioida. Kun se on laitettu ulosottoon vireille, niin tämmöinen tässä on kaikesta huolimatta. Sitten on se, että jos häädettäväkin muuttaakin sit vapaaehtoisesti, se on hyvä, hienoa, mutta sitten on kuitenkin se, että on vielä mahdollista muuttopäivää lykätä tapauskohtaisesti, eli on niitä hyväksyttäviä perusteita, esimerkiksi terveydentila tai alaikäiset lapset, heihin liittyvät syyt, tai sitten niin, että on uutta asuntoa hankkimassa ja se on niinku ikään kuin tulossa tuossa vastikään, niin ne voi olla niitä semmoisia lykkäämisen perusteita. Lykkäyksestä päättää tosiaan ulosottomies aina ja sitten se, että hakijalle ei saa tästä aiheutua tuntuvaa haittaa. Ja ne on niitä perusteita. Sitten on häädön toimittamiseen liittyen, eli häätö voidaan toimittaa sen muuttopäivän jälkeen. Yleisimmin niin häättö toimitetaan poistamalla tiloista henkilöt, jotka siellä on asunut, ja omaisuus. Eli tavallaan niin kuin näihin liittyy nyt sitten nämä verkkokellarit tai joku muu säilytystila, ullakko. Eli se, että kaikki ne, mitkä on ollut se vuokranantajan tiloja, niin ulosotto toimittaessaan häätöön, niin tavallaan niin kuin huomioidaan se kokonaisuus häädettäessä. Ja sitten se, että omaisuus, jolla katsotaan olevan ulosmittausarvoa, niin se otetaan talteen ja sitten se ulosmitataan. Mutta vähäarmoinen omaisuus on sitten semmoinen, mikä ikään kuin annetaan sille hakijalle lupa toimia ja menetellä sen omaisuuden suhteen haluamallaan tavalla. Tuossa on mainittuna näitä henkilökohtaisia, kuten valokuvia, henkilökohtaisia valokuvia tai sitten passia ja tämän kaltaiset, niin ne on niitä, mitkä otetaan sitten talteen. Tämmöisiä on nyt mainittuna, eli lukkoseppähäätö, uhkasakkohäätö ja sitten on avioliittolain mukainen yhteiselämän lopettaminen. Eli nämä on vaan tässä tämmöisinä että nice to know juttuja. Eli tavallaan se, että lukkoseppähäädössä lukot vaihdetaan, jolloin sitten estyy tiloihin pääsy tai asuntoon pääsy, mutta omaisuus saatetaan jättää sinne tiloihin enintään kuukaudeksi. On olemassa näitä liiketilojen häätöjä esimerkiksi, jossa sitten todetaan, että siellä on sen verran isompaa niin kuin kalustoa tai tavaraa, mikä vaikuttaa myös siihen, että lukot vaan vaihdetaan ja ikään kuin lykätään sitä ajankohtaa, että ne tavarat sieltä poistetaan niin vähän myöhäisemmäksi. Uhkasakkohäädön päätöksen tekee kihlakunnan vouti. Eli sitä päätöstä ei tee ulosottomies, vaan ja hän pohtii niin kuin kokonaisuutta ja määrätessään sitä, että mikä se niin kuin tavallaan se kaikkein niin kuin paras kuvaava uhkasakon niin kuin määrä olisi siihen tilanteeseen sovellettuna. Eli tavallaan niin kuin tämmöisissä, missä on arvioitu maksukykyä ja kykeneväisyyttä huolehtimaan omaisuutensa poiskuljetuksesta tai sitten erimielisyydet vuokranantajan taustalla, niin tämmöiset saattaa olla vaikuttavia. Avioliittolain mukaisessa yhteiselämän lopettamisessa tai muutoin siihen rinnastettavassa, niin ei oikeastaan niin kuin välttämättömyys ole se, että häätöpäivä tai muuttopäivä määrätään, vaan että katsotaan, miten se pystytään toteuttamaan ja kohtuudella mahdollista. Tämän kaltaisia oli liittyen häätöön. Ja sitten teidän puolelta nostettiin
vähän niin kuin esille sitä vuokra-asuntoon ja asumiseen liittyvää, inttiin liittyvää, vuokranmaksuun ja ylipäätänsä sen asumisen ennakointiin, niiden tärkeyttä. Eli se mikä on erittäin niin kuin huomionarvoista on se, että se maksuhäiriömerkintä valitettavasti voi olla semmoinen, millä on vaikutusta sen asunnon saamiseen. Se, että pystyy niin kuin ennaltaehkäisevästi, eli allekirjoitan taas sitä ja alleviivaan, että on yhteydessä tosiaan sinne vuokranantajaan tai ylipäätänsä henkilöön tai yritykseen, jolta velkaa on ottanut, jos ei sitä pysty maksamaan pois, niin on yhteydessä, jotta sit pystyy ehkä järjestelemään niitä maksuaikoja tai muuten sitten miettimään sitä, että mikä se oma tilanne on niin kuin kokonaisuutena ja miten sitä laskua pystyisi ehkä jyvittämään niin, että se onnistuisi niin kuin siihen suhteutettuna niihin omiin tuloihin. Ja näin ollen sitten ehkä pystyy vaikuttamaan sitä kautta niin, että se maksuhäiriömerkintä ei itselle tulisi. Sillä on monia merkityksiä ja yksi tosiaan on se asumiseen liittyvä. Sitten on tätä, että selvittää oman kunnan vuokra-asunnoilta, vaikuttaako se maksuhäiriömerkintä asunnon saamiseen. Eli on Suomessa instansseja, joilta on mahdollisuus asuntoa anoa, mutta että heidänkin kanssaan tulee selvittää se säännöstelmä, mikä siellä taustalla on. Eli voi olla esimerkiksi niin, että jos vuokrasaatavia on ulosotossa perinnässä, niin ennen kuin asuntoa pystyy hakemaan, niin täytyy olla esimerkiksi puolet ehkä vuokrasaatavista ulosottoon maksettuna ja sille toiselle puolikkaalle tehtynä vaikka maksusuunnitelma, jolloin sitten pystyy ehkä hakemaan sitä uutta vuokra-asuntoa. Eli nämä vaihtelee eri instansseilla ja näitä niin kuin kannattaa kysellä ja selvittää, että mikä se on se reitti kunkin kanssa. Ja sitten sitä, että miten ehkä saisi sen oman tilanteen suhteutettua siihen, että sit se asunnon saaminen voisi olla mahdollista. Sitten on vielä tämmöinen, mitä kannattaa, niin kun, tai yleensä aina on hyvä ennakoida ja yrittää siihen kannustamaan, koska nyt jos me puhutaan asumisestakin, niin me puhutaan, ja intti ja asuminen on sitä, että tavallaan se ennakointi, jotta sä tiedät, kun sä tuut menemään sinne armeijaan ja sä tiedät, koska se on, niin mikäli on sitten ne asuntohaaveet asumiseen liittyen yksin muuttaminen tai yhteen muuttaminen tai muut, niin selvittää sitä, että mikä siinä on niin kuin vaikka sosiaalitoimen kanssa, mikä se on se mahdollisuus armeijan aikana vuokra-avun saamiseen sosiaalitoimen kautta ja sitten sitä, että onko mahdollista, että ehkä sosiaalitoimi maksaisi vuokran armeijan aikana. Eli tavallaan se niin kuin ennakointi näiden asioiden kanssa on äärettömän tärkeää, että jos mietitään sitä, että jos se vuokrasopimus on solmittuna 3 kuukautta ennen sen palvelusajan alkamista, niin sit se mahdollisuus siihen, että saisi sitä vuokratukea esimerkiksi sen intin aikana, niin voi olla. Ja nämä kannattaa etukäteen tosiaan käydä läpi ja miettiä ja selvittää. Mutta mä hyppään tästä takaisin tänne tähän asumiseen ja tähän niin kuin keissiin. Ja todetaan tässä kohden se, että kun niitä vuokria jää maksamatta ja on tullut laitettua ne rahat muuhun kuin vuokraan, niin kannustetaan olemaan yhteydessä sinne vuokranantajaan. Ja näin ollen siihen pystyy vaikuttamaan vielä siihen, että se kokonaisuus ei lähde siitä eteenpäin. Ja kuten sanoin, niin viikossa, kuukaudessa ei tapahdu vielä häätöä, mutta kyllä se siitä etenee, jos ikään kuin laittaa sen päänsä pensaaseen eikä asialle tee mitään. Eli kannustetaan pienin askelin tarttumaan asioihin ehdottomasti, niin sit pystyy ehkä niin kuin vielä vaikuttamaan siihen, että tilanteen saa hallintaan. Mutta senkin sanoin teille tuossa alussa, että
että kun on ne kolme laatikkoa, eli siinä on se vuokranantajan velvollisuudet, sitten oli ne juridiset toimet ja sitten oli vielä ne pakkotoimet siinä prosessissa, niin jokaiseen vaiheeseen niin pystyy vielä saamaan pysäytyksen sen asunnon säilymisen kanssa. Eli tavallaan niin kuin se tilanne, kun se äityy kurjaksi pahaksi ja siihen tarvii apua, siihen tarvii tukea, mutta kun on niin kuin ajatusta ja tietoa siitä, että miten kannattaa toimia, niin silloin pystyy myös vaikuttamaan. Ja sitten sitä, että kun on etsinnöissä se vuokra-asunto, niin maksuhäiriömerkintä voi vaikuttaa asunnon saamiseen, mutta siinä on myös sitä, että selvittää, miten ehkä mahdollisesti pystyykö tekemään maksusuunnitelman osan vuokrien maksun kanssa sinne ulosottoon ja osan maksamaan pois. Voiko se niin kuin tavallaan tuottaa sitten sen, että se asunnon hakeminen mahdollistuu, niin ne on sellaisia tärkeitä huomioita. Ja sitten tosiaan siinä viimeisessä diassa oli myös maininta siitä ennakoinnista, se voisi olla sellainen myös, mitä ehkä meiltä nyt muistutan tähän asumiseen liittyen, niin kannattaa painaa mieleen. Mutta tässä oli oikeastaan nyt tämä Maaritin ja mun kokonaisuus. Ja mä niin kuin sydämellisesti kiitän teitä ja pahoittelut vielä yhteysongelmista alkuun. Mutta koulutus jatkuu teillä 7.10. ja sitten on vielä 14.10. Kokonaisuus sisältää aikamoisen pläjäyksen kaiken näköistä tietoa ja meihin saa olla yhteydessä. Eli tosiaan kaikkien yhteystiedot on etunimi.sukunimi@oikeus.fi. Eli mikäli teillä tulee kysymyksiä, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Ja näiden koulutusjaksojen jälkeen niin jatketaan teidän kanssa vielä yhteistyötä ja näin. Mutta mä toivotan oikein ihanaa syksyn jatkoa ja me lopetellaan nauhoitusta tähän ja sitten pidetään teidän kanssa vielä sellainen keskusteluosuus tässä. Kiitos paljon.